Yhtään sukulaista ei tule hautajaisiisi. Heihin ei ole yritettykään ottaa yhteyttä, koska olet sanonut, että kaikki ovat kuolleet. Paikalla on siirtolapuutarhayhdistyksen puheenjohtaja ja 4 jäsentä. Omaisuutesi perijäksi osoittautuu New Yorkissa asuva Matilda tätisi, johon et ole ollut yhteydessä 20 vuoteen. Irtaimisto, filmisi mukaan lukien, myydään. Viisi vuotta filmien löytymisen jälkeen. Tutkin palasia, joita olen